Jokainen kaipaa ystävää täällä, jota voimme yhdessä kuljettaa. Kun yö saapuu, tähdet syttyy, muistot meitä ikuisesti lyö. Vailla vierellämme joulun valon, onnen polku piirtää taiku kantaa. Vailla vierellämme joulun valon, rakkaus ja rauha aina mukana. Keijuset eli keijukaiset. Useimmiten keijut kuvitellaan pikkuruisiksi, harsapukuisiksi hengiksi, jotka suurena joukkoina liihoittelevat aamukasteisella kukkaniityllä ja kisailevat koivikossa. Tässä on kuitenkin vasta totuuden toinen puoli. Keijujen suvuissa on monta alalajia. Niitä on tavattu mustia ja valkoisia, hyviä ja pahoja, siivekkäitä ja siivettömiä, naispuolisia ja miespuolisia, kauniita ja rumia. Perinteinen keijukaiskäsitys on ymmärrettävää, sillä hentosoma siivekäs laji on kaikkien runsaislukuisin. Monissa keijuissa on myös menninkäisten piirteitä, koska kautta aikojen keijut ja menninkäiset ovat silloin tällöin menneet keskenään naimisiin ja saaneet jälkeläisiä. Menninkäisgeenit ovat dominoivia ja raskaat piirteet säilyvät, vaikka viimeisimmästä menninkäisestä keijujen suussa olisi kulunut satoja vuosia. Keijuset ovat erittäin huvitteluhaluisia ja tarttuvat innokkaasti jokaisen tilaisuuteen juhlia. Ilonpidon syyksi riittää linnunpoikasen kuoriutuminen, kielojen kukinta, mustikoiden kypsyminen tai vaikka vain ensimmäinen hiidenkorva koivussa. Eikä hilpeisiin aamuun asti jatkuviin juhliin aina tarvitse edes syytä. Häihin ja juhliviin tanssiaisiin tullaan pitkien matkojen takaa. Silloin huilut ja viulut soivat, pitkät pöydät notkuvat herkkuja ja hunajaviini virtaa. Suuret juhlat ovat myös mainio tilaisuus etsiä nuorisolle sopivaa puolisoehdokasta. Hautajaiset puolestaan ovat hillityn juhlavat. Niissäkin lauletaan ja soitetaan, mutta tunnelma on arvokas ja vainaa kunnioittava. Keijut viihtyvät valoisassa lehdossa, runsassammallisissa sekametsissä. Kaikkein mieluiten ne asettuvat tiheisiin sanajalkakasvustoihin tai metsäniittyjen ojanpientareille helmiöiviin pitkiin heiniin. Jopa suurista vanhoista puutarhoista on löydetty keijukaisyhdyskuntia. Kosteilla, usvaisilla soilla ja tuulisilla tuntureilla elävät keijut ovat karaistuneempia laji kuin kukkaniityillä ja puistoissa majailevat sukulaisensa. Jotkut keijut valitsevat asuinpaikakseen puulajin perusteella. Erityisesti kukkivat puut, kuten tuomi ja pihlaja, ovat niiden suosiossa. Asuinpaikasta ja lajista riippumatta kaikki keijut nukkuvat talviunta. Ensimmäisten lehtien pudotessa ne hakeutuvat kivenkoloihin, makuukuoppiin, hylättyihin linnunpesiin. Talvihorroksen uinahtaneina keijuja on tavattu jopa pihakoivujen kottaraispöntössä. Keväällä ensimmäiset keijut heräävät heti lumen sulattua. Hitaammat heräävät kömpivät koloistaan vasta valkovuokkojen kukittua ja yöpakasten hellitettyä. Parisataa vuotta sitten keijut ilmeisesti olivat paljon yleisempiä kuin nyt. Havaintoja tehtiin runsaasti eikä minkäänlaisia taikoja kaivattu. Toiset näki niitä useimmin kuin toiset, ja apteekkarit yrittivät kehitellä voidetta, jota silmiin sivelemällä kaikki pääsisivät osalliseksi keijujen karkeloinnista. Varmuudella emme kuitenkaan voi sanoa, että keijujen määrä olisi romahtanut merkittävästi. On täysin mahdollista, että ihmiset eivät kerro havainnoistaan, koska pelkäävät leimautuvaksi joutumista. Jopa alan tunnetun lähdeteos epäilee keijujen olemassaoloa ja ilmoittaa niitä nähneen ihmisen joko hourailevan tai olevan umpihumalassa. Kauniit katajahaltijattaret ovat keijuille läheistä sukua. Jos emme pitäydy tiukkaan tieteellisessä lajimäärityksessä, voimme jopa luokitella ne keijuihin kuuluvaksi. Siipiä katajaväillä ei kuitenkaan ole. Eivät ne keijujen tavoin pariudu menninkäisten kanssa. Katajaväkeä näkee helpommin katajan pölytyksen aikana. Silloin ne tanssivat valonsäteinä nymikkopuunsa ympärillä. Voit myös kokeilla seuraavaa taikaa, jos vain löydät kyllin komean katajan. Taika katajaväen näkemiseksi. Ota kukon irtileikattu pää ja mene vanhan 9-haaraisen katajan juurelle. Kaiva vasemmalla kantapäällä maahan kolo. Tee siihen haava vasemman kätesi nimettömään
ja tiputa verta koloon. Kierrä kataja kukonpään kädessä, astu 9 askelta etelän suuntaan ja katso olkasi yli. Katajan ympärillä seisoo kyynärän mittaisia häikäisevän kauniita valkoisiin puettuja katajan haltioita. Menninkäiset. Muutama 100 vuotta sitten menninkäisiä pidettiin pelottavina, ihmisiä kiusaavina, puolipaholaisina. Niiden väitettiin öisen aikaan tunkeutuvan kirkkoihin ja mellastavan alttarilla. Koska menninkäiset todellisuudessa ovat syrjään vetäytyviä, jopa pelokkaita, on luultavaa, että 1 tai 2 häirikköjoukkoa pilaisi koko menninkäisen maineen sadoiksi vuosiksi. Menninkäisten karvaisuutta ja ihmisestä poikkeavaa ulkomuotoa on myös vieroksuttu. Menninkäiset ovat yöeläjiä, eivätkä sen vuoksi kestä kirkasta auringonvaloa. Jos menninkäinen joutuu aurinkoon 0,5 tuntia pidemmäksi ajaksi, se menehtyy. Myös menninkäisen silmät ovat mukautuneet pimeässä elämiseen. Ne näkevät kyllä valoisassakin, mutta pimeässä niiden näkökyky on jopa terävämpi kuin pöllön. Menninkäiset rakentavat pesän kantoihin ja suurten puitten muhkuraisiin juuriin. Päivät ne usein nukkuvat, mutta kun hämärä laskeutuu, ne lähtevät ruoanhakuun. Metsämyyrät ja hiiret ovat menninkäisten tavallista riistaa, eikä niitä arveluta käyttää edes kyyn kimppuun, sillä käärmeliha on oikeaa herkkua. Lauluissa ja tarinoissa kerrotaan toisiinsa rakastuneista keijusta ja menninkäisistä. Ne eivät ole tuulesta temmattuja kuvitelmia, sillä menninkäiset ovat aina tunteneet selittämätöntä viehätystä keijuihin. Usein keijun juhlissa kuun valossa voi läheisen puun takana nähdä menninkäisen, joka luo lemmestä riutuvia katseita karkeloivaan seurueeseen. Useimmat keijukaiset etsivät puolison omansa joukosta, sillä ne pitävät menninkäisen naurettavan kömpelöinä ja rahvanomaisina sulhas- ja morsiuskandidaatteina. Jos tällainen sekapari syntyy, se sai varautua moniin vaikeuksiin. Kummankin suku ei hyväksy sydämellä valittua ja voi kestää 10 vuosia ennen kuin nuoren parin taas ollaan yhteydessä. Usein vasta jälkeläisten ilmaantumisesta pehmittää sydämet. Keijupuolisolle on myös raskasta luopua siitä huolettomasta elämästä, johon hän on tottunut. Menninkäisen pimeä kolo saattaa tuntua ahdistavalta ja koko päivän nukkuvat puoliso alkaa ärsyttää. Jo 2 täysin erilaista ruokavaliota tuottaa käytännön ongelmia. Hankaluuksista huolimatta menninkäisten ja keijujen avioliitot ovat usein hyvin onnellisia. Ehkä keiju keventää menninkäisen raskasta mieltä ja menninkäinen puolestaan tuo keijun elämään hiukan tasaisuutta. Hiidenväki. Hiidenväki liikkuu ihmisten asuinseudulla näkymättömänä. Niillä on tapana etsiytyä paikkoihin, joissa on juhla meneillään tai muuten vain suuri joukko ihmisiä koolla. Hiitolaisten ilmaantuminen tietää aina riitoja ja tappeluja. Viime vuosisadalla Pohjanmaalla oli maan tihein hiisikanta. Niinpä lähes jokaisessa hääjuhlissa riitti vieraaksi näkymätön joukko riidanlietsojia. Sen seurauksena iloiseksi tarkoitetut juhlat päättyivät tappelunujakkaan ja surullisen usein jopa murhaan. Tapionmailla hiitolaiset ovat taas silmien nähtävissä, mutta pieneksi muuttuneina. Väellä on metsässä omat polkunsa, joita pitkin ne vaeltavat aina suurella joukolla peräkkäin. Hiitolaisten lähestymistä ei voi olla kuulematta. He eivät ole hetkeäkään hiljaa, vaan ääntelevät kiihkeästi ja sipisevät ja supisevat kaikki yhteen ääneen. Ne käyttäytyvät kuin olisivat menossa suorittamaan tärkeäkin tehtävää, vaikka tosiasiassa koko joukko on vain kävelyllä, jolla ei ole edes määränpäätä. Toisinaan väki ripustaa kaulansa pieniä kulkusia, luultavasti koreillakseen. Silloin kuulet niiden lähestyvän tietysti vieläkin helpommin, ja se on hyvä, sillä silloin sinulla jää aikaa toimia. Hiidenväki tekee parhaansa houkutellakseen ihmisen omille poluilleen,
ja joka niille joutuu, on tuomittu kävelemään ympyrää, löytämättä milloinkaan takaisin ihmisten ilmoille. Jos taas lähdet omin päin, vaikkapa vahingossa tallomaan hiidenväen polkuja, väki suutuu ja tulossa on sama. Jäät tarpomaan ikuista kehää. Kun metsässä kulkiessasi kuulet tiukkujen helinää ja kikeitä, käsittämättömiä ääntelyjä ja supinaa, heittäydy nopeasti pitkällesi maahan. Sulje silmäsi ja esitä nukkuvaa. Hiidenväki jättää nukkuvan ihmisen rauhaan ja kävelee ylitse, kuin polulla olisi entisestään vain kivi tai kanto. Älä yritä tirkistellä vatsasi päällä pullistelevaa otuksia, vaikka olisit kuinka utelias. Teeskentelysi huomataan varmasti ja menetät pelin. Mistä sitten voi tietää, missä hiitolaisen polku kulkee? Tarkkasilmäinen erottaa sammalmätikköä halkovan 2 senttiä leveän painauman. Kuivan kangasmetsän jäkälämatossa taas suikartelee yhtenäinen murttumaviiva. Kalliolla polut ovat aina paljaat, joten niiden huomaaminen on lähes mahdotonta. Suositeltavaa onkin yrittää sovittaa askelensa niin, että saappaat alla on aina sammalmätäs tai jäkälätuppo. Varmin tunnusmerkki on kuitenkin muurahaisen polku, sillä muurahaiset käyttävät hiidenväen kulkureittejä. Älä siis milloinkaan talon muurahaispolkua, vaan astu sen yli. Mistä tunnistat hiidenväen? Hiidenväen ulkomuodosta on ristiriitaisia näkemyksiä. Tavallisemmin ne kuvataan miehen peukalon mittaisiksi pikkuihmisiksi. Jotkut ovat nähneet hiisijoukon, jossa jokaisen olion nenä on yhtä pitkä kuin koko vartalo. Pohjois-Satakunnan väillä on muihin maan hiiseihin verrattuna poikkeava piirre. Ainoastaan joukkojohtajalla on pää. Ei kuitenkaan voi varmuudella sanoa, onko kysymyksessä rodullinen ominaisuus vai näkyväksi muuttumisessa tapahtuva virhearvio. Hyödyllistä tietoa kesämökin omistajalle. Jos kesämökkisi on vapaa-ajan kotisi sijaitsee metsässä tai metsän reunassa, sinun kannattaa suojata ne hiidenväeltä. Kun lähdet mökiltäsi viikoksi tai sitä pitemmäksi ajaksi, jätä saunaan pilkotuja ja siistiin pinottuja puita. Pesällisen verran sekä leipäpala näkyvälle paikalle, esimerkiksi keskelle keittiön pöytää. Näin hyvä metsänhaltija on tyytyväinen ja viihtyy mökissä edelleen. Varotoimet eivät lohkaise montaa minuuttia kiireisimmänkään ajasta, mutta niiden laiminlyömisellä saattaa olla ikäviä seurauksia. Metsänhaltija kaikkoaa mökistä ja tilalle muuttuu hiitolainen. Sen jälkeen voitkin unohtaa sopuisan yhdessäolon ja rauhallisen rentoutumisen luonnon helmassa. Mökkielämäsi muuttuu pelkäksi riitelyksi. Hiitolainen tekee myös parhaansa häiritäkseen yöuntasi. Se kolistelee, paiskoo ovia, tiputtelee tavaroita hyllyiltä ja pöydiltä. Pahalla tuulella ollessaan se saattaa jopa rikkoa ikkunat. Jos hiitolainen pääsee livahtamaan mökkiisi, ei kuitenkaan pidä heittää toivoaan ja ryhtyä mökkiä myymään. Karkoitus on yhtä helppo kuin loitolla pitäminen, mutta 3 päivää ja yötä sinun on kestettävä, sillä se ulosajo kestää. Kun siis tulet mökillesi ja huomaat, että hiidenväki on ottanut sen majapaikakseen, kaiva maahan rappusen juurelle pieni kolo, kätke sinne vähän rahaa, sitten vain kärsit 3 päivää ja yötä ja varmistat, että lähtiessäsi leipä on esillä ja saunapuut paikoillaan lämmittäjää odottamassa. Kun seuraavan kerran tulet, hiitolainen on poissa ja hyvä metsänhaltija on palannut. Metsänpeitto. Metsä on helppo eksyä. Kumartelet marjamättäältä toiselle ennen kuin huomaatkaan, suuntavaistosi lakkaa toimimasta, lähdet kulkemaan siihen suuntaan, mistä luulet tulleesi, ja kun metsän reunat tulee vastaan, huomaat, että olet kilometrien päässä lähtöpaikastasi. Eksyminen ei kuitenkaan tarkoita samaa kuin metsänpeiton joutuminen. Eksynyt löytää ennemmin tai myöhemmin takaisin ihmisten ilmoille. Tai sitten hänet löytää etsintäpartio, jälkikoira tai lämpökameralla varustettu helikopteri. Metsänpeiton joutuneille niistä ei ole apua. Vaikka kokonainen armeija haravoisi maastoa, ei kukaan löydä häntä. Ei vainukoirista tai infrapunakamerasta ole mitään apua. Metsän peittää ihmisen tai eläimen juuri niin pitkäksi kuin haluaa. Peittämistapoja on 2.
näkymättömäksi. Useimmiten ihminen muuttuu näkymättömäksi. Hän on kuin taikapiirissä näkymättömällä liekanarulla paikoillaan sidottuna. Peitetty näkee etsijät, kuulee heidän puheensa, huutaa heille ja he kävelevät metrien päästä ohi kuin hän olisi ilmaa. Toinen, ei aivan yhtä yleinen tapa, on muuttaa peitetyn etsijöiden silmissä kiveksi tai kannoksi. Etsijä saattaa jopa leputtaa jalkojaan peitetyn päällä aavistamatta polkevansa kadonnutta. Tunnetaan ainakin yksi tapaus, jossa etsijä on aiheuttanut metsänpeiton joutuneen eläimen kuoleman. 1930-luvulla, kun karjaa paikoitellen vielä laidunnettiin metsässä ja avolaitumella, erään talon paras lypsylehmä katosi. Isäntä ja rengit kiersivät kaikki lähimetsät, mutta lehmä oli ja pysyi poissa. Pari päivän kuluttua isäntä alkoi harventaa navettansa nurkalla kasvavaa pientä metsikköä. Kun näreet makasivat maassa, hän päätti levätä hetken ja iski kirveensä läheisen kantoon. Siinä isännän hämmästyneen silmin edessä kanto muuttui ruskeakirjavaksi lehmäksi. Se teki kuolemaan kirves kyljessä. Mikä metsänpeiton aiheuttaa? Siitä palaneet eivät kaikki tiedä itsekään, sillä he eivät ole nähneet ketään. Todennäköisin syyllinen lienee hiidenväki. Tätä oletusta tukee myös erään viimekesäisen metsänpeiton joutuneen kertomus. Läheistä vanhainkotia ympäröi ihana Vehmaspuisto. Siellä kasvaa kotoisia kuusia, koivuja ja vaahteroita sulassa sovussa harvinaisten eteläisten puitten kanssa. Siellä on komeat nurmikot, luonnonniittyjä, kallioita, metsää, rauhallisesti soliseva pieni joki, kaarisiltoineen, suora puistokäytäviä, lempeästi kaartelevia metsäpolkuja. Poluilla on säännöllisen välimatkojen penkkejä. On mukava istahtaa oravia syöttämään. Eräänä kylmänä alkukesän yönä lähiseudun herkkäunisimmat heräsivät helikopterin taukoamattoman säkätykseen. Ääni lähestyi, siirtyi taas kauemmaksi, lähestyi. Helikopteri kiersi ja kaarsi puistoa. Seuraavana aamuna paikallisradio ilmoitti 84-vuotiaan Väinö Pärssisen poistuneen vanhainkodista 2 päivää aikaisemmin. Koska Pärssinen oli aikaisemminkin tuntenut vapauden kaipuuta ja tehnyt pieniä karkuretkiä, henkilökunta oletti hänen taas olevan sellaisilla teillä, eikä etsintöihin ryhdytty heti. Kun sitten yöt yllättäen kylmenivät ja aika kului, hälytettiin helikopteria etsintäpartio läheisestä varuskunnasta. Viikot kului ja lehdessä oli lyhyen uutinen. Järvenperän vanhainkodista viime viikolla kadonnut 84-vuotias Väinö Pärssinen on löytynyt. Pränssin palasi vanhainkotiin hyvissä voimissaan. Hän oli viettänyt kadoksissa oloaikansa läheisessä puistossa. Mitä Pärssinen oli tehnyt viikon puistossa? Mistä hän oli saanut ruokaa? Minä tiedän, ja tämän on varmasti totta, sillä se kertoo minulle Väinö Pärssinen itse, kun istuimme rinta rinnan puiston penkillä oravia syöttämässä. Oli kovin kaunis ilta, vaikka vähän kylmä tietysti, ja päätin lähteä pikkukävelylle ennen iltauutisia. Kävelin tuota kuusen vierestä lähtevää polkua. En ole tallustellut varmaan 100 metriäkään, kun jalkani tuntuivat liimautuvat maahan kiinni ja ympärilleni kiertyi köysi. Luulin ensin, että olen saamassa jotain kohtausta, mutta sitten rauhoitin ja huomasin voivani oikein hyvin, paitsi että en pystynyt hievahtamaankaan. Siinä minä seisoin ja katselin, kun yö hämärtyi ympärillä. Seuraavana aamuna polkua pitkin tuli ensin lenkkeilijä, sitten 2 koiran kouluttajaa, sitten vanhainkodin keittäjä. Kaikki kulkivat metrin päästä ohitseni. Huusin, mutta kukaan ei kuullut. Sama toistui pitkin päivää. Illalla alkoi nälkä kurnia ja ajattelin, että tähänköhän minä kuolen. Sodan käynyt mies. Nälkään vanhainkodin keittiön nurkalle. Äkkiä alkoi kuulua kummallista ääntä. Puheen pulputusta ja sipatusta ja kilinää, niin kuin tonttulakin kulkusia helisteltäisiin. Polun mutkassa olevan suuren hiidenkiven takaa marssi pitkä jono peukalon mittaisia pikkuukkoja, jokaisella kulkunen kaulassa. Sitten huomasin, että polveni taipuivat sen verran, että pystyin istumaan. Pysähdin mättäälle ja samassa näkymätön köysi taas kiertyi ympärilleni. Pikkuukot raahasivat kantamuksia, selät väärällään. Ruokaa minulle. Siinä oli kuivattuja mustikoita, puolukan survosta ja jotain vihreää. Sitten tuli vielä murea, hyvä liha. Ensin en tiennyt, mitä lihaa se oli, mutta sitten
Palasten muodosta arvelisin, että sammakon koipireisiä siinä. Niin oli Pärssisen Väinö kuin hienossa ranskalaisessa ravintolassa kahvia ja konjakkia vain puuttui. Seuraavana yönä tuli helikopteri ja aamulla armeija. Pojat tömistelivät ohi, yksi jopa kompastui minun, ja illalla tulevat taas pikkuukot tiukkuineen sammakkoipireisineen. Siinä kului viikko. Ihmisiä tuli ja meni, ja minä istuin näkymättömänä mättäällä. Kunnes sitten yhtenä aamuna, juuri kun keittäjä oli tulossa polun mutkassa, köysi hellitti ympäriltäni ja jalkani irtoisivat maasta. Olin taas näkyvä. Eukko kirkaisi niin, että linnunparvet lemahtivat puista ja säti minua koko matkan vanhain kotiin. Myöhemmin joudun vielä johtajan puhutteluun. Ne kaikki luulevat, että olen ollut huonolla teillä. Metsän peitosta vapautuminen. Metsän peitto ei aina nouse ilman toimenpiteitä, kuten edellisessä tapauksessa, jos kadonneen ihmisen epäillään olevan metsän peitossa. Kannattaa toimia seuraavalla tavalla. Etsi metsästä muurahaispesä tai iso kivi, jonka lähellä kasvaa 3 nuorta koivua tai leppää. Sido puitten latvukset toisiinsa 3 kohtaa punaisella langalla. Ripusta sitten latvusten keskelle kivi, joka taivuttaa ne maahan kohti. Tätä kutsutaan metsän lukitsemiseksi. Jos et löydä muurahaispesää tai kiven läheltä 3 nuorta puuta, voit laittaa yhden isomman ja taivuttaa sen latvaa käyttäen painonaan isoa kiveä. Anna sidoksen olla paikoillaan 3 vuorokautta, älä hetkeäkään kauempaa. Jos metsä ei 3 päivässä palauta kätkemäänsä, on kätkiä joku muu ja metsän lukitsijan itsensä kohtaa tuho. Metsän peitosta vapautuminen. Toinen, joskin vähemmän käytetty keino, on sitoa osmosolmuilla yhteen 3-haaraisen katajan latvukset. Myös tähän keinoon pätee 3 vuorokauden sääntö. Henkimaailman auttajat. Miten luot yhteyden yksisarviseen? Yksisarviset ovat mystisiä olentoja, jotka ovat vanginneet ihmisten mielikuvituksen vuosisatojen ajan. Ne seikkailevat niin keskiaikaisissa seinäkankaissa kuin satukirjoissa kuin monen taiteilijan maalauksissa symboleiden puhuttaen. Voima ja henkistä kasvua. Mitä ovat nämä ylväät olennot? Ja mistä ne ovat meidät ihmisten mielin tulleet? Ja mitä tärkeintä, miten ne voivat auttaa sinua henkisellä tielläsi? Nämä legendaariset laiduntajat ovat kulkeneet aikojen saatossa kulttuurista toiseen, jättäen jälkensä myytteihin ja taruihin. Antiikin aikana ne liitettiin neitsyöön ja niiden uskottiin olevan voimakkaita parantajia. Kiinassa ne edustivat henkistä puhtautta ja valaistumista. Keskiajalla ne esiintyivät ritarin romaanien kiehtovissa seikkailussa ja kuuluisien taiteilijan maalauksissa. 1800-luvulla ne ilmestyivät romantiikkaan ajan kirjailijoiden teoksiin. Modernissa populistikulttuurissa ne ovat kirmailleet muun muassa My Little Pony-animaatiossa kuin Harry Potter-kirjoissa. Henkisyyden sanansaattajat. Monille henkisen alan kulkijalle yksisarviset ovat nousseet symboleiksi tärkeille pehmeille arvoille, kuten rakkaudelle, myötätunnolle ja henkisyyden kasvulle. Ne auttavat meitä saamaan yhteyden korkeimpaan tietoisuuteen ja universaaliin energiaan. Monelle yksisarvinen on myös voimaeläin. Yksisarvisen kanssa työskentelevät mediot ja selvännäkijät kertovat niiden elävän korkeimman värähtelyn tasolla 4 ja 5 ulottuvuudessa, kuten lohikäärmeetkin. Täältä ne tulevat avuksemme aina, kun niitä pyydämme. Jokainen meistä voi saada yhteyden yksisarviseen, kuten muihinkin henkioppaisiin aistiemme auttaen. Ne osoittavat olemassaolossaan eri tavoin ja tuntemuksin, mikä on jokaiselle yksilöllinen. Näiden henkioppaiden tehtävänä on välittää tietoa, tuoda mukanaan hyvää energiaa ja nostaa maaperän värähtelyä. Ne säteilevät puhdasta rakkautta, jota ne ovat valmiita jakamaan kanssasi, jos vain kutsut heitä. 7 vinkkiä yhteydenpitoon yksisarvisen kanssa. Mikäli kaipaat yksisarvista rinnallesi ja haluaisit oppia keskustelemaan sen kanssa, Diana Cooperin Valonkoulu jakaa 7 hyvää vinkkiä yhteydenottoon. 1. Visualisoi soittavasi yksisarviselle ja pyydä niitä tulemaan luoksesi. Kiinnitä sitten huomio merkkeihin päivän aikana ja unissa. Huomaa luova tapa, jolla ne ilmestyvät sinulle. Ilmapalloina, painatuksena laukussa, mainoksissa, supermarketeissa, makeisissa, kylpyhuonevaahtopurkissa. Yhtäkkiä niitä näyttää olevan kaikkialla ja alat nähdä ne osana joka päivästä elämääsi. 2. Kerro selkeästi, mitä haluat niiden tekevän ja pyydä
pyydän näkyvien merkkejä vastaukseksi. Ole avoin vastaanottamaan nämä merkit. 3. Maalaa itsellesi kuvaa yksisarvisista, näin ajattelet niitä useimmin ja avaat itsesi konkretialle. 4. Mene luontoon ja kutsu ne sinne. Yksisarviset rakastavat korkeavärähtelevää ympäristöä. 5. Lue kirjoja tai katso kortteja, joissa niistä on kuvia. Minkälaisia viestejä tai tuntemuksia saa? 6. Luo yhteys niihin kristallien kautta: kruusuvartsi, seliniitti, kirkaskristalli, sateenkaari, kuukivi ja myös helmet sopivat tähän täydellisesti. Tarjolla on myös kristallisia valmistettuja yksisarvispatsaita, joita voit pitää pöydällesi. 7. Kylve kuun valossa. Seiso täysikuun valossa ja avaa itsesi yön taikuudelle. Täysikuun aikana maan päälle tulee vielä enemmän yksisarvisia. Kuu voi avata kausalisakrasi, joka on yhteydessä myös arkkienkeli Kristieliin. Tämä sakra on aivan pään yläpuolella ja voi toimia portaalina yksisarviselle. Tulet myös huomaamaan, että näillä valoeläimillä on hyvä huumorintaju. Oma yksisarviseni ilmoitti itsestään lahjan avulla sen jälkeen, kun pohdiskelin niiden olemassaoloa. Seuraavana päivänä vierailut tullut ystäväni toi minulle tuliaisiksi kassin, johon oli painettuna kuva silmän vinkkaavasta yksisarvisesta tekstillä: en usko ihmisiin, sulku kiinni. Yksisarvisen symbolinen merkitys on muuttunut historian aikana, mutta nyt, jos koskaan, tarvitsemme näitä rakkaudellisia eläimiä auttamaan meitä rankkojen vaiheiden yli siirtyessämme kohti uutta aikaa. Tuutulaulu. Kallion halkeamassa silautui luolaan hivenen jouluaamun valoa. Taavetti ja Tuisku istuivat kuopan pohjalla ja lämmittelivät käsiään joulunkivien hehkussa. Tyhmät kivet, tämä on kokonaan teidän vika, Taavetti kiukutteli. Häntä harmitti vietävästi. Hän ajatteli katkerana, kuinka tonttusiskot ja veljet kylpisivät joulusaunassa niin, että lehdet vihdoista lentelisivät, söisivät puuroa vatsansa kylläisiksi ja pukeutuisivat uusiin hienoihin tonttupukuihin. Taavetin tonttupuku oli repeytynyt pudotessa ja vatsassa kurni suden nälkä. Vilbertti veli rakasti kinkkua ja ahtaisi maansa varmasti Taavetikin kinkkuannoksen. Mutta syvällä sydämessään Taavetti kyllä tiesi, että jos he eivät palaisi, joulu ei tulisi tonttulaan ollenkaan. Joulupukki ja joulumuorin sydän halkeasi surusta, ja pukki joutuisi teeskentelemään väkisin iloista jakaessaan lahjoja lapsille ympäri maata. Tontut olivat tehneet kaikkensa päästäkseen ylös luolasta. Taavetti oli kiivennyt Tuiskun harteille, mutta vaikka Taavetti oli kuinka kurottanut, hänen sormensa eivät ole yltäneet kuoppaan reunaan. Eikä sileistä seinämistä löytynyt yhtään uloketta, johon olisi voinut laittaa jalkansa. Tuisku oli onneton. Hän oli isompi ja hänen olisi pitänyt muistaa ottaa mukaansa taskulampun varapatteri. Miten hän oli voinut olla niin ajattelematon? Minä haluan kotiin, Taavetti kiljui ja potkaisi kuopan kivistä seinää. Tuisku muisti, miten hän oli lohduttanut Taavettia, kun tämä oli pikkuruisena tonttupoikasena maannut kovassa kuumeessa. Tuisku kaappasi Taavetin vierelleen ja alkoi laulaa. Pieni kissanpoikanen katsoi sillan reikiin. Kuules hiiri hiironen, tule tänne leikkiin. Tuisku aloitti, ja kun hän oli laulanut laulun 10 kertaa, Taavetti oli nukahtanut hänen olkapäätä vasten. Tuisku ajatteli rakasta Tilliästä ja herttaista joulumuoria ja leppoisaa joulupukkia ja ihanaa Tonttulan taloa, jonka takassa räiskyi tuli, ja kyynelet kihosivat hänen silminsä. Tonttulan talossa muori kulki edestakaisin pidelleen sydänalansa, eikä joulupuuhista tahtonut tulla mitään. Hän suihkaisi ilmaan 2 lentosuukkoa, jotka lensivät hetkessä yli metsien ja järvien Taivaanvuoren onkaloon saakka. Toinen suukko osui Tuiskun vasemmalle poskelle ja tonttutyttön mielestä läikähti jokin lohduttava ja lämmin. Toinen suukko osui Taavetin punaisen nenänpäähän ja poika ynähti tyytyväisenä unessaan. Samassa Tuisku kuuli läheltä tutun tassutuksen. Taavetin lisäksi joku muukin oli kuullut laulun kissanpoikasesta. Kuopan reunalla kimmelsivät miumaun piirusilmät.
Jossain metsän laidalla kuusten kätkössä vaeltaa tyttö Saufiis joulun yössä hämärässä. Kulkuset hiljaa kilisee, taivaalla tähdet tuikkii. Enkeli siivillään ympärillä leijuu ja kuiskii. Oi Saufiis maan päällä vaeltaja, joulun henget ympärilläsi tanssii taas. Kun kuljet tähtien valaisemaa polkua, metsän henget joulun riemua tuo. Saufiis jatkaa matkaansa lumen peittämään maahan. Jokainen askel vie häntä pyhään rauhaan. Puiden varjot heijastuu tähtien valossa. Enkeli hyräilee, laulu kaikuu ilmassa. Oi Saufiis maan päällä vaeltaja, joulun henget ympärilläsi tanssii taas. Kun kuljet tähtien valaisemaa polkua, metsän henget joulun riemua tuo. Oi Saufiis maan päällä vaeltaja, joulun henget ympärilläsi tanssii taas. Kun kuljet tähtien valaisemaa polkua, metsän henget joulun riemua tuo. Savu nousee hiljaa taivaisiin, joulun laskeutuu. Lähellä metsän henget saapuu ja hänet siunaa. Oi Saufiis maan päällä vaeltaja, joulun henget ympärilläsi tanssii taas. Kun kuljet tähtien valaisemaa polkua, metsän henget joulun riemua tuo. Oi Saufiis jatkaa tietään sydän joulun alla. Kulkusten ääni kaikuu, vaeltaja yksin, mutta ei vailla.